Rakkaat kuulijat, ladies and gentlemen. Tämä oli mulla aikoinaan oma koroke ja nyt se on laitettu valmiiksi, että näen teidät. Tästä on helppo jatkaa, mutta hyvin vaikea jatkaa. Kiitoksia tähän asti. Minun matkani Florence Nightingalen jalanjäljille alkoi elokuussa 1961. 48 sovelluskokeen läpäissyttä nuorta naista, 50-luvun kilttiä tyttöä, istui tuossa nykyisen kaupungin sairaalan, silloisen Däänin sairaalan yhteydessä olevan oppilaitoksen luokkahuoneessa. Meidät otti vastaan Birgitte Nieminen, en silloin tiennyt mikään legenda, jonka jalanjäljellä saa kulkea. Pöydällä oli pino Sairaanhoitajakoulutussäätiön oppikirjoja, ne oli meille hankittu etukäteen. Asuimme oppilaskodissa, joka sijaitsi koulun toisessa kerroksessa. Aamu alkoi hartaudella, sen jälkeen siivottiin huoneet, joissa kussakin asui 3 oppilasta. Illalla oli syytä varata valmiiksi jynssä, tuo siivousväline, jolla sai lattian kiitäväksi. Lakanavaihtopäivänä liinavaatteet oli viikattava kulmat tasaisena oven taakse. Jos asetelma ei miellyttänyt oppilaskodin johtajan apulaista, hän pyöräytti kepillään ylösalaisin koko komeelle. Tästä on jäänyt se, ja aina on kotonakin viikattavaa takana. Illalla vapaat päättyivät kello 22, paitsi pitkä ilta kello 23. Asumisolosuhteet muuttuivat, kun puolen vuoden kuluttua muutimme uusiin tiloihin, nykyisiin opiskelija-asuntoihin. Tilat olivat suuremmoiset, asumisesta, puhtaudesta ja ruokailusta huolehdittiin. Samalla valvonta ja ajankontrolli vähenivät, mutta kyllähän me keinomme keksimme silloin. Opetus oli tarkkaan suunniteltu, eri sairaanhoidon alueet oli suoritettava tietyssä järjestyksessä ja kaikessa oltava mukana. Ei ollut etäopetus. Aamuisin sinisiin pukuihin, oli tuo yksnatsainen, ja valkoisiin esiliinoihin sonnustautuneet oppilaat mukautuivat hierarkkiseen ja säädeltyyn sairaalan vuorovaikutuselämään. Menestymisestä ei annettu palautetta. Myöhemmin, kun tuli siihen mahdollisuus katseltuani arvostelujani sairaanhoidon ensimmäiseltä jaksolta, siellä luki: alussa kömpelö, mutta kehittynyt. Minun herätykseni tapahtui 2,5 vuoden koulutuksen loppuvaiheessa, kun opettaja Lea Saarela näytti episkoopilla mustavalkoisia kuvia suomalaisten sairastavuudesta ja kuolleisuudesta. Muun muassa liekennekuolemissa kuoli tuolloin 1000 henkilöä. Toki olin jo koulun hakeutuessani päättänyt erikoistua kansanterveystyöhön terveyssisareksi, mutta jotta se oli mahdollista, oli oltava töissä sairaalassa vähintään 1 vuosi. Pääsin keskusmielisairaalaan, silloin ei ollut töitä tarjolla. Ja siellä nuori hoitaja joutui kohtaamaan elämän polkuja ja rikkinäisen mielen maailman. Olin avustamassa lobotomiassa, insuliinihoidossa ja sähkösokkihoidossa. Noihin hoitoihin nuoren mieli ei rikkimenneen mielen hoitoihin koskaan taipunut. No, jätetäänpä pikkuoppilaan sairauden alkeita ja mennään koulutuksen juurille. 100 vuotta tuosta äskeisestä, 1860, Florence Nightingale oli perustanut omaa nimeään kantavan oppilaitoksen The Training School of Florence Nightingale. Hän oli aatelisnainen, käynyt sairaanhoitajakoulun, diagnosakoulun Saksassa, paneutui hoitotyöhön. Hänet kutsuttiin Krimin sotaan. Ja 2 vuodessa 32 kouluttamansa sairaanhoitajan kanssa hän toimi sillä tavalla, että kuolleisuus laski 60, sotilaiden kuolleisuus 60% 2%, hoitotoimenpiteiden ansiosta. Hän itse sairastui Krimin sodassa ja palasi Englantiin oman omaisuutensa ja vanhempien omaisuutensa, ja sen jälkeen perustetun säätiön turvin hän jatkoi työtänsä. Kirjoitti 200 kirjaa, 1200 kirjettä. Mitä sieltä löytyy näistä hänen kirjoituksistaan? Holistic health, holistic nursing. Tuntuuko tutulta? Onko ne mennyt välillä hukkaan? Onko ne kadonneet? Preventive health care.
eetos ja niin edelleen. Florence Nightingale oman Krimin sodan kokemuksensa perusteella, oman sivistyneisyytensä perusteella ja kristillisen antamuksen perusteella loi pohjan, perustan tälle koulutukselle, mistä tänään on kuultu. Hän oli oppinut. Hän opiskeli King's Collegeissa. Isä opetti aritmetiikkaa, tilastotiedettä, arkkitehtuurin filosofiaa. Ja hän vaati, että on otettava kokonaisena, potilas kokonaisena, otettava huomioon myös ympäristö. Oppilasvalinnassa huomioitava koulusivistys, soveltuvuus, oppilaskotikasvatus, siveellisyyteen, kuriin ja valvontaan. Ylihoitajattaren ja lääkärin valvonnassa ja oltava nöyrä. Hoitaja on vastuussa viime kädessä potilaalle Jumalaa. Florence vieroksui ammatillista järjestäytymistä ja palkan korostamista. Sairaanhoitajan työ on noita viimeksi mainittuja ylevämpää. Florence kirjoituksissaan myös mainitsee, että sairaala on sivistyksen kulussa välivaihe. Ja siirrymme jossakin vaiheessa pois sairaalasta. Eetos ja eettinen koodisto. Mitä se sitten tarkoittaakin? Sitä mietin tänään. Eri puolilta maailmaa tultiin tutustumaan ja oppimaan Florencen sairaalaan, myös Suomesta. Suomalaisen koulutuksen uranuurtaja vapaaherratar Sofia Mannerheim kävi Florencen koulun. Koulutuksen aloitti sairaanhoitajakoulutuksen diakonissalaitos vuonna 1967 Aurora Karatsiin. Punaista Ristiä vastaava järjestö oli järjestänyt jatkuvaa sairaanhoitajakoulutusta jo aikaisemmin ja omiin tarpeisiinsa kouluttanut 85. Varsinainen koulutus katsotaan alkaneeksi Suomessa 1889, jolloin koulutus tuli 6 kuukauden pituiseksi. Ja näin myös Sofia Mannerheim oli aatelissukua, kielitaitoinen ja oppinut. Toimi sairaanhoitajayhdistyksen puheenjohtajana monissa kansallisissa ja kansainvälisissä sairaanhoitajayhdistyksen ja punaisistin tehtävissä. Koulutusta kehitettiin, oppilaskotiin kasvatus jatkui tai muodostui tuon tyyppiseksi kuin mitä tässäkin kuvattiin ja Florence Nightingalen alan aikoina. Ja sitten koulutus tuli näiden sairaaloihin, niin kuin tuossa havainnollisesti olemme todenneet. Ja ilmeisesti ja varmasti Mimmi Sederqvist ja Naima Kurvinen olivat ylvässä näkyyn Oulun kaupungin kadulla vai mitä Mattilossa. Lähes 30 vuoden väännön jälkeen, koska koulutuksen uudistuksia tapahtuu komiteoissa ja mietinnöissä, koulutus siirtyi valtiolle ja lääkintähallitukseen tuli tarkastajan virka. Ihan niin kuin olisin tämän tarkastajan nähnyt, mutta ehkä se on unta, ei nyt vielä kuitenkaan ollut kuvioissa mukana. Oppilaat olivat työvoimaa. Oppilas Tuulikki kirjoittaa, olen niin uupunut, kun olen viikon valvonut kuppaosastolla. Ja pitää olla tunnilla. Uusi aika Pohjois-Suomen ja sairaanhoidon kehityksessä alkoi, niin kuin kerrottiin tuossa. Pirkit Nieminen, syntynyt Sortavalassa ja oli punaisistin tehtävissä, monissa eri tehtävissä valmistuttuaan terveyssasareksi. Punaisistin stipendillä hän matkusti tuonne Bedfordiin. Bedford College oli kansainvälisen punaisistin perustama ja Florence Nightingalen kehottamana oppilaitos yliopistossa, johon saattoi tulla opiskelemaan eri maista. 48 maasta. 48 maasta tulivat tänne opiskelemaan sitä social workia ja sitten terveydenhoitoa. Pirkit Nieminen sen jälkeen oli vielä Paneralla töissä, niin kuin sanottiin, mutta sitten maaherra Pehkosen oikeana kätenä tuossa 40-luvun vaihteessa. Hän oli punaisesti johtavana piiriterveyssasaarina.
Tässä yhteydessä voisi melkein mainita, että Punainen Risti on kesä Sairaanhoitajakoulutuksessa ollut merkittävä tekijä tuolla alkuvaiheessa kansainvälisessä koulutuksessa, mutta hän on kouluttanut myös, Punainen Risti kouluttanut myös johtajat Oulun sairaanhoito-oppilaitokseen. Pirkit Nieminen oli sen jälkeen, Ines Kuittinen oli Punaisen Ristin palveluksessa ja Annikki Lämsän niminen henkilö myös oli Punaisen Ristin palveluksessa ja on edelleen. Punainen Risti myös piti yllä sairaanhoitajareserviä, kun näimme tuossa Marjasta sairaanhoitajan rinnasta. Ja myös minulla tässä vuodesta 20 vuoteen 1964 sota- ja poikkeusoloja varten. Minä olin viimeinen ryhmä, tai mun ryhmäni, joka tämän sai, ja meillä on oikeus käyttää tätä merkkiä edelleenkin. Olisi tarvittu Punaisen reserviä, ja edelleenkin tarvittaisiin esimerkiksi kun oli tämä maahanmuuttaja pakolaistilanne viime syksynä. Siinä olisi tarvittu kansallista ja kansainvälistä reserviä. Euroopassa on 5 miljoonaa sairaanhoitajaa ja Suomessa varmaan 10 000 olisi tarvetta. No, tämä tästä tilanteesta. Pirkit Niemisen aikaan alkoi uusi aika. Pohjois-Suomi tarvitsi uusia tapoja hoitaa lapsia ja perheitä. Ja kun vuonna 2008 oli ammattikorkeakoulu jo perustettu, WHO täytti 50 vuotta, järjestettiin Helsingin yliopiston juhlallisessa tilaisuus, jossa annettiin kunniamaininta suomalaiselle terveydenhuollolle syystä, että Suomessa oli 1950-luvulla maailman tervein lapsi. Kunniamaininnan saivat Terveydenhoitajaliitto, Lääkäriliitto ja Terveydenhoitajayhdistys. Sain olla mukana tuossa tilaisuudessa ja se oli mieliin jäävä. Ja varmasti kiitos Oulun koululle ja myös kansanterveystyön kehittäjälle Pirkit Niemiselle, koska sitten tämä ohjelma tuli koko valtakunnan käyttöön, mikä oli Oulussa aloitettu. Sairaanlaitoksen kehittyminen ja erikoisalojen kehittyminen muutti jälleen koulutusohjelmaa. Eli koulutus jakaantui 2 tutkintoon, sairaanhoitajan tutkintoon ja erikoissairaanhoitajan tutkintoon vuonna 1958. Tässä vaiheessa näinä aikoina myös tuo terveysalan koulutus siirtyi ammattikasvatushallituksen alaisuuteen. Nyt siirrytäänpä tuonne Ines Kuittisen aikaan. Tällöin alkoi jälleen uusi kausi. Pohja tulevalle ammattikorkeakoululle, pedagogisen kehittämisen kausi. Tähän saakka opettajakoulutuksen oli pitänyt mennä Helsinkiin, mutta nyt Oulussa alkoi jatko-opintojen jaosto. Ensimmäinen jatko-opintojen jaostosta valmistunut opettaja Helena Aavarinen istuu tuossa edessä. Opettajaksi valmistunut Aavarinen. Oulun opettajakoulutuksesta valmistui 2 000 opettajaa, sairauden opettajaa ja noin 600–700 hallinnollisen opintolinjan käynyttä, siis sairaanhoitajajohtajaa. Ja aivan varmasti kun tämä prosessi eteni, niin hoitokäytännöt, opetuskäytännöt ja sisältö muuttuivat. Tämä oli valtava liike, mikä Pohjois-Suomessa alkoi ja osittain myös muuallakin Suomessa. Tämä koulutus tapahtui kaikki yliopiston kanssa yhteistyössä, saumattomasti, luennot ja harjoitukset edelleen. Ja sitten samassa vaiheessa hientoa ja hoitotieteen kehitystä seurattiin ja siirryttiin hoidollisen esiymmärryksen kauteen, niin kuin sitä on yliopistolla mainita. Mutta näin, sanoin tuossa, että perusta ammattikorkeakoulu. Keskiasteen koulu-uudistus ei ole keskiajan koulu-uudistus, vaan keskiasteen koulu-uudistus. Siitä huolimatta se jäi niin lyhytaikaiseksi. Keskiasteen koulu-uudistus siirryttiin suppeasta laajempaan, sairaudesta terveyteen, lääketieteen paradigmasta hoitoparadigmaan ja niin edelleen. Kaikkea näitä. Ja tuskin oli 2 vuotta ollut keskiasteen koulu-uudistus meneillään, kun jo puheet ammattikorkeakoulusta alkoivat. Finlandia talon visiot helmikuussa 1989. Ja niinpä lehdistä luettiin ja pääjohtaja Pöyhösen, ammattikasvatushallituksen pääjohtaja Pöyhösen kanssa Novgorodin matkalla eri ammattialojen rehtorit piirsivät
ammattikorkeakoulukaavioita, tietenkin jokainen oman alansa kannalta. Nämä jäi itämään tuolta matkalta ja kun tulin sitten tänne, kun elokuussa koulu alkoi ja esitin opettajakunnalle että perustettaisiin tähän oppilaitokseen Terveydenhuollon akatemia. Sain hiljaisen vastaanoton, joku jopa peitti kasvonsa paperilla. No, samana vuonna elokuussa esitin asian johtokunnalle. Johtokunnan puheenjohtaja, apulaiskaupunginjohtaja Matti Rossi perusti 1 hengen toimikunnan, ajatellen, että kyllä hän siitä hiljenee. Asia eteni. Seuraavan vuoden tammikuussa kirjoitettiin, Riitta Mäkelä oli silloin suunnittelijana, Kalevan päätoimittaja Mällisen kammarissa ensimmäistä aloitusta. Ensimmäinen ehdotus ammattikorkeakouluksi lähti siitä, että se aloitetaan kokeilu fysioterapia-koulutuslinjalla, sairaanhoitaja sisätautikirurginen ja terveydenhoitajan koulutusvaihtoehto, suuntavaihtoehto. Siitä syystä, että kun oli keskiasteen koulu-uudistus, niin oli vaikeuksia saada näitä eri ammattiin valmistuvia samaan auditorioon kuuntelemaan fysiologiaa, kun Aarne sitä opetti. Samalle tunnille. Joku meinasi, että siinä menee ammatti-identiteetti, kun täytyy olla samassa. Näin oli pieni kuva. Mutta tammikuussa oli jo suurempi kuva. Siinä vaiheessa olin käynyt, 1 hengen toimikunta oli käynyt eri paikoissa ja saanut erilaisen vastaanoton. Ammattikasvatushallitus meidän edessä sanoi, että ei mitään noin pientä, vaan koko terveysalan koulutus, kaikki ammatit. Mauri Paananen, osastopäällikkö lääninhallituksesta, sanoi, että ei voi olla noin yksinkertaista rehtoria, joka vain kehittää omaa oppilaitostaan. Siinä on oltava kaikki hyvinvointialan oppilaitokset. No niin, muodostui iso kuva. Pienestä kuvasta iso kuva ja haasteellinen. Ja mitä sitten tapahtui? Johtokunnan neuvottelukunnan, sitten ammattikorkeakoulun neuvottelukunnan nimisen merkeissä kaikki 5 oppilaitosta, Oulun terveysoppilaitos, Oulaisten terveysoppilaitos, joka oli siinä vaiheessa irtaantunut, Oulun sosiaalialan oppilaitos, diakonissa laitoksen oppilaitos ja kauppaoppilaitos. Yhtäkkiä sillä vaan kauppaoppilaitoksen rehtori Raimo Kiukas istui siellä meidän kokouksessa tuolla kaupungin talolla. Tänäkään päivänä tiedä, mistä sinne ilmestyi. Mutta tällä konseptilla anomus lähetettiin. Ja siinä vaiheessa ei hyväksytty yhtään ainoata anomusta. Opetusministeriö meinasi, että ne on takapenkillä linja-autojen takapenkillä kirjoitettuja anomuksia. No, lähdettiin jatkamaan työtä. Ja tehtiin uusi anomus ja kokeiluun päästiin. Mikä tämän mahdollisti? Kiitokset tässä vaiheessa vielä Matti Rossille. Hän luotti, hän ymmärsi historian asiantuntijana, hänellä oli näky. Toivon, että kaikki sairaanhoitajat hoitavat häntä ja meitä kaikkia helposti. Perustan loivat Oulun koulun sairaanopettajan johtajakoulutus, keskiasteen koulu-uudistuksen kokemus, Oulun yliopisto ja yhteistyö ja mahdollisuudet opiskeluun, Othon johtokunta, oppilaitoksen johdon ja muiden vastuutoimijoiden koulutus ja kokemus ja kansallinen tuki siinä, että oikealla tiellä ollaan. Oli se oma hommansa tuo rehtorijaosto, eli Arene, oli 21 miesjohtoista rehtoria kasassa ja jokainen kulkisti ja katsoi asiaa omalta kannaltaan. Mutta se oli hyvää oppia siihen, kun ammattikorkeakoulu vakinaistui ja tuli rehtori Lantta ja meillä oli siellä oma rehtori, joka tuli johtajaporukka, niin se oli hyvä oppikoulu sitä varten. Näki, miten sitä edetään. Mitä tapahtui kokeilussa? Muodostettiin Oulun koulu ja Oulun ammattikorkeakoulu vastasi suurimmasti terveysalan puolelta suurimmassa osassa koko valtakuntaa. Meillä oli lähes kaikki koulutusammatit mukana.
Muodostettiin ammattikorkeakoulun käsitteistö ja sanasto, kokeiluvaiheen hallinto- ja tukipalvelut, koulutusohjelmat ja suuntautumisvaihtoehdot sisältöineen, opettajien ammatillinen ja tieteellinen jatkokoulutus, harjoittelukäytänteiden uusiminen, kansainvälisyydestä tuli arkipäivää ulottuvuudella napapiiriltä päivän tasaajalle Keniaan. Ensimmäisessä avaajaisessa oli vieraita jo 10 eri maasta. Holistic-seminaarit, holistic-termi tuli uudelleen käyttöön. Se oli välillä, sieltä otettiin sieltä Florensin ajoilta. Ammattikorkeakoulun visiot esitettiin Finlandia-talolla 1889. Ensimmäiset anomusasiakirjat tammikuussa 90, kokeilu alkoi 92. 7 vuoden suunnittelu- ja kokeilujen jälkeen Oulun monialainen ammattikorkeakoulu saattoi aloittaa toimintansa hoitotyön opetuksen juurilta. Ja se iso kuva esitettiin jo vuonna 1992, jossa keskeisenä oli terveys ja hyvinvointi. Tämä oli jossakin sanomalehdessä ja tässä katsottiin vähän, että kylläpä siellä katsotaan asioita niin kuin yläkanttiin. Tänä päivänä ei ole rehtori Jouko Paaso, mutta olen ymmärtänyt, että ammattikorkeakoulun perusfilosofia on hyvinvoinnin ympärillä. Kun muutama vuosi takaperin muutaman kollegan kanssa oltiin silloisen sosiaali- ja terveysministeri Paula Risikon neuvottelussa mukana. Hän oli kutsunut meidät teemalla, miten koulutuksen uudistamisen jälkeen meidän mielestämme osaaminen näkyy tämän hetken sosiaali- ja terveysjärjestelmässä. Tai se oli oikeastaan meidän kysymyksemme ja yhteinen kysymyksemme, että näkyykö se riittävästi vai onko vielä tällaisia esteitä, mitä on Florence Nightingalen ajalta ollut, kun koulutus syntyi silloin sodan melskeissä ja sen ajan tarkoituksiin. Vai pääseekö nykyaikaisen koulutuksen saamien henkilöiden osaaminen käyttöön? Sillä olisi suuri merkitys sote-järjestelmässä. Kiitos.